Tänä vuonna vuoden avoin oppimiskulttuuriteko-palkinto menee työparille, joka on toiminnallaan edistänyt avoimen oppimiskulttuurin toteutumista omassa opetuksessaan, oppilaitoksessaan ja myös koko maakunnan tasolla. Tämä työpari, joka palkitaan, on Pirkanmaan maakunnallisen verkkokurssitarjottimen aktiivisia toimijoita. Palkittavat opettajat ovat siis tietyllä tavalla työpari. He eivät ehkä ole koskaan tavanneet toisiaan, mutta he toimivat työparina, koska toinen ohjaa opiskelijoita erittäin aktiivisesti näille verkkokursseille, toinen opettaja taas toimii siellä innokkaana opettajana. Tänä vuonna vuoden avoin oppimiskulttuuriteko-palkinnon saavat Pälkäneen lukio ja sieltä uskonnon, psykologian ja elämänkatsomustiedon opettaja Timo Muola. Ja pyydämme nyt Timo Muola tosiaan ja sitten Pälkäneen lukion VS-rehtori Seppo Rinne tulevat tänne vastaanottamaan palkintoa. Työparin toisena osapuolena palkitaan Tampereen yliopiston normaalikoulun lukio ja opinto-ohjaaja Jukka Vuorinen. Jukka Vuorinen on valitettavasti estynyt saapumasta paikalle, mutta Jari Aarnio tulee vastaanottamaan palkinnon sekä koulun että joka puolella. Kiitoksia. Ja sinulle myös.